Hyvää iltapäivää kaikille. On hienoa päästä tässä syksyn sunnuntaiavaintojen aloitusrytmiin. Tämä on nyt jo toinen kyllä tästä syksyssä. Valmiissa ollaan. Tämä aiheen otsikko, teosofisen liikkeen ja gnostilaisuuden yhtymän kohtia, niin syntyi siitä, että gnostilainen seura otti minuun yhteyttä tämän vuoden alkupuolella ja pyysi puhumaan heidän tilaisuudessaan Tieteiden talolla nimenomaan tällä otsikolla. Ja me sitten rohkeasti lupauduin lopulta ja me tunsin siinä samanaikaisesti varmuutta ja epävarmuutta. Ja varmuutta sen suhteen, että me tulemme löytämään yhtymäkohtia teosofian ja gnostilaisuuden välillä. Semmoisia yhtymäkohtia, jotka molemmat voimme hyväksyä ja ymmärtää. Ja epävarma sitten taas siitä, että pystynkö tuomaan jotain tarpeeksi sisältöä sitten siihen tuntematta gnostilaisuutta hirveän syvästi, mutta tämähän pisti minut tietysti vähän opiskelemaan. Itselleni gnostilaisuus on ollut jotenkin alitajuisesti tuttua. Se on merkillistä. Mulla oli semmoinen jokin kaipu siitä, että se on semmoinen hieno filosofia ja syvähenkinen lähestymistapa. Ja kerran työni puitteissa, siitä on jo, siis vuonna 1986, eli niin pitkä aika, työni puitteissa mulla oli projekti Egyptissä ja pääsin työnjohtajan kanssa Kairosta Aleksandriaan kulkemaan sen aavikon kautta. Ja hän sanoi, että siellä keskellä aavikkoa on temppeli, jonka sanotaan olevan gnostilainen ja alkukristillinen kirkko. Sitten ajettiin siellä aavikon, tai siis sitä kautta Aleksandriaan, ja siinä puolissa välissä oli sitten tämmöinen pysähdyskeidas autoilijoille. Ja siellä aika etäällä hämmähti sitten tuo rakennustemppeli. Emme päässeet tai menneet sinne katsomaan sitä lähemmin. Mutta kun katsoin sitä etäältä, niin jo yksinään tuo rakennus oli sellainen, että tunsin siihen sanatonta mielenkiintoa. Vähän ihmetytti se, mutta jonkinlainen taju oli siitä semmoisilla sisäisillä tasoilla, että on olemassa kulmakivensä kaikella. Ja mä tunsin yhteyttä johonkin ajassa hyvin kaukaiseen alkuperään. Ja silloin mulle tuli välähdyksenä mieleen gnostikot ja heidän perintönsä. No, siitä ei sitten sen kommentin mitään tapahtunut, mutta se jäi sillä lailla mieleen, että nyt kun rupesin valmistelemaan tätä esitelmää, niin tuo tuli aika selkeästi taas muistiin. Eli se, että meillä on jossain meissä kokemuksena jokin, joka tarpeen tulee esiin ja puhuu sieltä, että ahaa, tällaista on tapahtunut. Ja se on niin kuin kokemuksessa, se ei ole suoranaista mielikuvista. Jälkeenpäin me rakennetaan tietysti mielikuvia sellaisten kokemusten ympärille. Mutta kuitenkin tällainen eräänlainen yhteys niin kuin gnostilaisuus, että ehkä se ei ihan vierasta ole, mutta tietysti oppina tai sellaisena piti tutustua siihen nytten. Mutta yhtä aikaa myöskin tuli mieleen tämä Paulo Coelhon alkemistin matkat totuutta etsimässä. Eli siinäkin niin kuin asia johdatti toiseen ja taas uuteen, kun tämä alkemisti avoimin mielin etsi totuutta. Eli siinä mielessä voisi ajatella, että
Kullakin meissä on jossain temppeli. Sillä on erilaisia merkityksiä kullekin, mutta on jotain isompaa ja syvempää. No, tämä oli niistä tämmöinen pieni kosketus gnostilaisuuteen tuosta menneestä. Mutta sitten taas teosofia. Nyt tässä on vertailuna gnostilaisuus ja teosofia. Niin teosofia on mulle tuttu ollut sitten lapsesta saakka johtuen kotiympäristöstäni. Mutta tietenkin vasta sitten, kun aikuistuin, niin aloin jotain siitä ymmärtää. Ja sittemmin mulle on valjennut teosofisen liikkeen moninaisuus ja kaikki ne erilaistumiset ja yleiset ja yhteiset päämäärät niin kuin osana kokonaista kehityksen suunnitelmaa ja yksilöskäsitystä ja yksilöskokemusta. Ja mä voin hyvin kuvitella, miten gnostilaisuus ja teosofia kietoutuvat yhteen henkisen maailman tulkinnassa. No, me tulemme näkemään nyt tämän tunnin aikana, että teosofiset ja gnostilaiset perusajatukset eivät ole ristiriidassa toistensa kanssa. Molemmissa on etsintää ja löytämistä. Nyt tietysti pitää mielessä, että otsikon vuoksi minä hain yhtymäkohtia. Mä en hakenut erilaisuuksia tai eroavuuksia, vaan mun lähtökohta oli nähdä yhteneväisyyksiä. Ja tietysti lyhyesti voidaan todeta, että eroavuuksia on toiminnassa siitä, miten gnostilainen seura tai gnostikot toimivat ja miten teosofinen seura toimii. Mutta silloin kun me pidämme mielemme avoimena ja kun tutkimme ja opimme elämästä, niin me kohtaamme aina todellisuudessa ihmisyyden tasolla. Tullamme mistä näkökulmasta tahansa esille, niin me lähestymme sitä ihmisyyden näkökulmasta. Ja jos me unohdamme ihmisyyden, niin silloin me erkaannumme todellisuudesta, todellisesta alkuperästämme. Ja etsijöinä me liikummekin sillä alueella, mikä koskee yksittäisen ihmisen, sinun ja minun, kykyä, tahtoa ja nöyryyttä toteuttaa osaamme tässä maailmassa. Historiallisesti gnostilaisuudella ja teosofialla on omat muuntautumispolkunsa. Molemmat näyttävät ammentavat filosofiansa aika samoista lähteistä vuosituhansien takaa tai parituhannen vuoden takaa. Ja mielestäni tärkeäksi tulee silloin se, mikä on niin perustavaa laatua, että se kantaa läpi vuosisatojen ja me edelleen voimme tuoda sen viisautena esille. Mä palaan tuon historiaosuuteen myöhemmin. Mutta kerrotaan tässä ensin peruskäsitteet niin puhumme samasta kielestä. Eli molemmat sanat johtuvat kreikan kielestä, siis gnosis ja teosofia. Ja tämä gnosis tarkoittaa tietoa, tietoisuutta, tietämistä. Eli gnostilaisuus on tietynlainen tieto henkisistä mysteereistä, näin myös sanotaan. Ja gnostikot ovat filosofeja, jotka opettivat ja laativat sanamuotoon gnostista, eli tietoa. Teosofia tulee sanoista teo ja sofia, eli jumalallinen, ja sofia on viisaus. Se käännetään tai sanotaan, että puhutaan jumalallisesta viisaudesta, Jumalan viisaudesta. Mä itse olen mieltynyt aikain viisauteen tai ajattomaan viisauteen, kun puhutaan teosofiasta. Teosofinen sanakirja sanoo teosofiasta, että se on viisaususkonto, eli jumalallinen tieto, kaikkien elämänuskontojen ja filosofioiden pohja ja perusta. Käytännöllisessä ominaisuudessaan teosofia on puhtaasti jumalallista sivesoppia, näin siellä sanotaan.
Entä sitten se ikään kuin sanoma, jonka mä nyt tällä luennolla haluan poimia ylös, niin on se, että kaikki henkiset tieteet, siis kaikki, muutkin kuin gnostilaisuus tai teosofia, niin ne kunnioittavat elämää ja edistävät ihmisyyttä. Ja siinä mielessä, eli mun perussanoma on elämän ainutlaatuisuuden ja ihmisyyden kunnioittamisessa. Nämä kaikki erilaiset lähestymistavat elämään, ne loppujen lopuksi tähtäävät samaan päämäärään, tulla tietoiseksi, löytää todellisuus. Sellainen elämän ymmärryksen kasvu, joka muuntaa ihmistä hänen elämässään. Se on se vaikutus, joka siellä tapahtuu. Ja mulla on nyt kolme päätarkastelukulmaa tähän luentoon. Mä kirjoitin ne varmuudeksi tänne. Eli nämä tarkastelukulmat on, ensinnäkin mä käyn läpi seuraavaksi maailmankuva ja ihmiskäsitystä, siis gnostilaista ja teosofista maailmankuva ja ihmiskäsitystä, mitä yhteistä sieltä löytyy. Sitten siirrytään historiakatsaukseen ja lopuksi sitten tämmöisellä otsikolla kuin nöyrä etsintä. Eli kysymys on etsijän poluista. Lienenkö oikeassa, jos sanon, että molemmat, niin teosofia kuin gnostilaisuus, maalaavat meille maailmankuvaa ja ihmiskuvaa, jonka ytimenä on ihmiskunnan edistäminen ja ihmisen henkinen kasvu tuntemaan todellinen itsensä ja alkuperänsä. Eikö kyse ole tajunnan ja tietoisuuden kehittymisestä? Sitä tapahtuu kaikilla tasoilla, niin luomakunnassa kuin ihmisessä, ihmiskunnassa ja itsessämme. Sekä gnostilaisuus että teosofia ovat esoteerista tietoa. Tämä esoteerinen filosofia väittää, että meidän kokemamme olemassaolon tuolla puolen on ainoa todellisuus. Kaiken sen alku ja lähde, mikä oli, on ja tulee olemaan. Tämän perimmäiseen todellisuuteen kuuluu kaikki, mistä luonto rakentuu tähdistä kivenä satomiin. Jiansolhanista pienimpään likoeläimeen saakka, sanotaan salaisen opin teoksessa. Mutta kaiken tämän taustana ja tärkeimpänä periaatteena on käsitys ykseydestä. Ja se on se siemen, jonka sanoisin, että teosofia on kylvänyt siis satoja vuosia sitten siemenen ykseyden ideasta. Sitten tästä maailman kuvasta. Lähestytään sitä nyt neoplatonilaisten oppien ja suhteen. Neoplatonikot toimivat ennen 200-500 jälkeen Kristuksen, niillä ajoilla neoplatonikot. Siellä lukee palotonilaiset. Katsotaas. Katsotaas, mitä siellä lukee. No juu. No, mutta se on pitkä. Käännetään se mielissämme. Tarkoitus on platonilaiset. Hyvä tarkkuus. Nämä neoplatonilaiset näkemykset, ne ovat tyypillisiä semmoisia traditionaalisia oppeja. Ja tähän on laitettu neljä
Ja ensimmäinen niistä on, että kosmos on suunnaton järjestynyt järjestelmä, jossa on monia tasoja ja olemassaolon lajeja. Ja se idea, että maailmankaikkeus on järjestystä, se sisältyy tähän. Maailmankaikkeus on koko ajan järjestyvää. Koko ajan jokin asia järjestyy maailmankaikkeudessa ja samalla se järjestyy meissä itsessämme. Ja me ollaan siinä kokonaan mukana. Ja se perustuu luonnonlakeihin, joita teosofiassa sanotaan, että ne on jaksottaisuuden laki, syyn ja seurauksen laki ja syklinen kehitys. Nämä sisältyvät tähän ajatukseen maailmankaikkeuden olemassaolosta. Sitten toinen näkökanta on, että tämän järjestyksen keskus on yksi, tai se on hyvyys, tai että se on rakkaus. Siis jokin kuvaamaton maailmankaikkeuden luoja ja ylläpitävä voima. Absoluuttinen yksilys. Ainoa todellisuus, joka on ehdotonta olemassaoloa ja ei olemassaoloa. Tämä on se näkemys, joka sisältyy tuohon kosmoksen ideaan, että siellä ytimenä on, sanotaan vaikka tuo ainut, tuo rakkaus, kaikkia ylläpitävä jokin voima. Gnostilaisuudessa sitä nimitetään salatuksi jumalaksi, kaikkeuden isäksi, joka on persoonaton. Aina unohdin tuossa sanoa, että tuo ensimmäinen kosmosajatus, niin gnostilaisuudessa puhutaan suuresta elämästä. Eli siellä on ihan sama idea. No sitten kolmas tämmöinen näkemys neoplatonikoilta, joka on samansuuntainen teosofian kanssa, on, että siitä yhdestä, siitä ainutlaatuisesta rakkaudesta tai absoluutin ykseydestä vuorottautuu tai emanoituu jumalallinen mieli tai logos, joka heijastaa täydellisyyttä älymaailmassa. Se on ikään kuin se syntykoto, jossa kaikki on puhdasta tietoisuutta ja johon sielu tai monaali lopulta sulautuvat. Gnostilaisuudessa tästä puhutaan valon maailmana. Sitten tuo logos puolestaan synnyttää tai emanoi maailman sielun. Neoplatonikkojen ilmaisu, maailman sielun, josta tulee luonnon ja luonnossa tapahtuvien järjellisten toimintojen perusta. Se, missä kaikki kehittyy kohti lopullista yhteyttä. Ja tämä on osa gnostilaisuuden emanaatio-oppia. Siis tuo ketju, että niin kuin kaiken olemassaolosta, josta syntyy logos, maailman sielu ja sitten kolminaisuus. Sitten siihen kuuluu vielä näkemys, että ihmisolennot, tästä on nyt puuttunut nuo ihmiset, mutta ihmisolennothan syntyvät siinä emanoitumisprosessissa, kun se tulee sille tasolle, että ihminen syntyy, ihmisen sielut. Monaali lähti omaan kiertokulkuunsa ja ihminen toteutuu siinä. Ja nämä ihmisolennot voivat, nämä, me voimme nousta kontemplaatiossa logoksen älyllisen maailman tasolle ja mystiseen yhteyteen yhden kanssa. Ja se yhteys voidaan tuntea tuollaisen yhteyden kautta. Siis ne on korkeita asioita, mutta näitä perusajatuksia tuolla taustalla maailmankaikkeuden puolesta. No sitten katsotaan tuo... ihmiskäsitys. Minkälainen ihmiskäsitys on sitten aika samanlainen? Ja tähän mä otin nyt niin kutsutun mandealaisuuden. Siis tuolta gnostikon virroista mandealaisuuden suuntauksen, koska se siinä kiteytyi ehkä kaikkein selkeimmin tämä ihmiskäsitys, joka gnostilaisuudessa on sisäänrakentunut. Ja
Kuten teossa tulee huomaatte, niin yhteneväisyyttä jälleen löytyy. Ehkä siksi, että viisaat ovat olleet, ne ovat kaikille viisaat ihmiset ovat kaikille viisaita. Ne ei ole vain teosofillisia tai jollekin nostilaisuudelle. Okay. Mutta tämän ihmiskäsityksen mukaan sielu on kaksinainen. Ylempi ylläpitää puhtautta ja hyveitä, ja alempi inhimillinen taso liittyy mielihaluihin ja pahuuteen. Ja teosofiassakin puhutaan ylemmästä ja alemmasta. Ylemmästä, niin korkeammasta älystä ja alemmasta ajattelusta ja näin edelleen. No, katsotaan se kohta. Mutta tämä mandialaisuus tekee tätä jakoa. Ja sitten tässä on se ajatus sisällä, että ihminen voi vahvistaa sitä ylempää tasoa oikealla tiedolla ja noudattamalla fyysistä ja henkistä puhtautta ja rukouksilla tai hengellisillä harjoituksilla. Eli työtä on ihmisen tehtävä, jotta se korkeampi, ylempi pääsee niin kuin toimimaan läpi. Ja sitten kolmas ajatus ihmiskäsityksessä mandialaisuudessa on, että on olemassa sielujen koti ja alkuperä siinä valon maailmassa. Äsken maailman käsityksessä oli tämä valon maailma, että siellä olisi kaikkien sielujen alkukoti. Ja siinä on ajatus, että tuo sielu palaa siihen valon maailmaan, jos ihminen on eläessään saavuttanut tietoisuuden jumalallisesta alkuperästään. Eli kovin isoja ja syvällistä työtä pitäisi tehdä. Ja tuon mukaan ihminen voi puhdistautua vähitellen elämällä eettisesti oikein. Ja tämähän on ihan kaikissa henkisissä traditioissa aivan sama ohje. No, teosofisen ihmiskuvan lyhyeksi avaamiseksi mä valitsin tähän I.K. Tainin itsenlöytämisen kirjasta tällaisen näkymän. Eli tässäkin tämä ihmiskuva pitää sisällään myöskin sen, että tuolla ylhäällä pisteenä on tavallaan se lähtö ja alku, josta tilasta tai olemassaolosta sitten, kun maailma hieman tulee todemmaksi, niin sieltä tuolta monadi irtaantuu, tai monadit lähtevät sille omalle matkalleen tullakseen tietoiseksi siitä tietoisuuden virrassa kaikkien tasojen kautta. Ja nytten tällä tasolla, missä me ollaan, joka on meille tärkein työskentelykenttä, niin meidän näkyvin osa on tämä persoonallisuus, eli meidän fyysinen puoli, meidän tunteet ja sitten konkreettinen ajattelu. Se on se, jonka kanssa me osataan pelailla tässä ja toimia tässä maailmassa. Mutta sitten on myöskin olemassa vähän, sanotaan, ylemmät tasot, joka sitten sisältyy yksilöllisyyteen tuo seuraava palo. Eli silloin, kun mukaan tulee semmoinen ajattelu, joka kykenee abstraktiseen ajatteluun, semmoinen korkeampi tunne, joka pystyy välittämään rakkauden tunnetta tai hyvyyttä ja niin kuin heijastamaan tuota ikään kuin intuition valoa, niin tämä kokonaisuus muodostaa meidän yksilöllisyyden. Ja se on ikään kuin elämästä elämään hieman pysyvämpi, tai yksilöllisyys ei siirry elämästä toiseen, vaan se ydin, sanotaanko sitä sitten sieluksi taikka siihen monallin kipinäksi, joka rakentaa ympärilleen sitä yksilöllisyyttä, mutta jäljensyntymästä jäljensyntymään sitten tulee yhä tietoisemmaksi. Ja tarkoitus on
löytää se yhteys noihin siihen niihin tasoihin, joissa pystytään puhtaammin olemaan yhteydessä siihen todelliseen alkuperään, josta me ollaan liikkeellä. Se on kyllä, olen ymmärtänyt, että me emme voi kuvitella, että me voisimme olla yhteydessä johonkin Aani- tai Arupalaka-tasoon, käyttääkseni noita nimityksiä, vaan että meidän niin kuin tämä elämänketjun tarkoitus on löytää se todellisuus, jossa me nyt toimitaan, ja löytää siinä se oikea toiminta ja se, millä me voidaan auttaa muita ja auttaa itseämme samalla. No, tämä on iso asia selittää ja syventää, mutta gnostilaisuuden ja teosofian ihmiskäsitys minun mielestäni liikkuu aivan samoilla linjoilla. Saitteko te sen käsityksen myös? Joo. Et molemmissa on tätä kaksinaisuutta. Teosofia tuo siihen aika paljon myöskin seitsenkertaisuutta, seitsentasoisuutta, mutta pääasiassa on kysymyksessä siitä, että me niin kuin tätä karkeampaa hienonnetaan. Olkaa mennyt noin. Okei, mennään eteenpäin. Eli seuraava tarkastelukulma on sitten tämä historiallinen. Ja sen otan tämän sen vuoksi, että otsikoksi annettiin teosofisen liikkeen ja gnostilaisuuden yhtymäkohdat. Ja yksi parempi sana teosofisen liikkeelle voisi olla teosofisen virtauksen ja gnostilaisuuden yhtymäkohdat. Mutta niin kuin mä aikaisemmin muistaakseni sanoin, niin se, mikä on arvokasta ihmiskunnan kehittymiseksi, se kestää läpi historian. Ja totuuden etsintä saa kyllä erilaisia muotoja, kun ihmiset kehittyvät. Ja otetaan nyt lyhyt katsaus historialliseen kehittymiseen. Gnostilaisuus esoteerisena uskonnollisena liikkeenä kukoisti erityisesti 100-200 ennen ajanlaskun alkua Persiassa, Eufrat- ja Tigris-virtojen mailla, ja se sai vaikutteita Egyptistä ja Kreikasta. Gnostilaisen seuran nettisivuilla on gnostilaisuuden historiasta erinomaisia slide-kokoelmia, ja minä lainaan tästä heidän puheenjohtajansa Pentti Tuomisen kokoamasta aiheesta yhden kuvan luvalla. Ja tämä kertoo mun mielestä hienosti gnostilaisuuden filosofiaan vaikuttaneita suuntia. Ja mielenkiintoista tässä on se, että teosofian juurissa löytyy samoja lähteitä. Vielä sen verran, että gnostilaisuus ei mene niin kuin 3000 tai 4000 vuoden taakse, vaan se lähtee ehkä siitä muutamia satoja vuosia ennen ajanlaskun alkua. Siitä eteenpäin on ollut niin kuin gnostilaisuutta sillä nimellä. Ja Assyria oli se, missä sitten tämä gnostilaisuus sai niitä piirteitä ja puhtaimpia muotoja. Ja siihen vaikutti monet meillekin tutut asiat. Ja tuossa on erityisesti Platonin filosofia, josta teosofiassakin ammennetaan paljon Platonin filosofiasta, kauneuden ideoita ja muita. Sitten siellä on ollut Kabbala ja Aleksandrian filosofiakoulut, siis Aleksandria Egyptin filosofiakoulut, joissa oli kyllä kreikkalaista oppijärjestelmiä siinä opetusmetodeissa ja niissä monien vuosien kestävissä asiaan perehtymisissä. Siis siellähän oli
esimerkiksi, joka meni opiskelemaan Aleksandrian kouluihin. Hänen piti olla 3 vuotta puhumatta tai kertomatta itse omia tietojaan muille, vaan hän kuunteli, hän sai tietoa tähtitieteistä ja kaikesta laajasta. Sitten hän alkoi löytää itse sen oman näkemyksensä ja muodostamaan omaa filosofiansa. Sitten on ollut, ja kristinuskon esoteerinen puoli, se on myöskin niin kuin teosofia tulo siihen näkemystä. Tuommoiset kuin mankealaisuus, manikealaisuus ja seetiläisyys, ne on sitten nämä gnostilaisuuden semmoisia niin kuin tarkempia suuntia, jotka kukin ovat tuoneet omia toimintatapoja, mutta se ei ole meidän aiheemme tässä. Mutta niihin voi tutustua niiden slaidejen kautta, gnostilaisen sivun kautta. Sitten nämä teosofian historialliset juuret. Me voidaan puhua 3 traditiosta, tai 3 lähestymistavasta. Siis meillä on moderni teosofia. Mä tulen avaamaan, mitä tarkoittaa moderni teosofia. Sitten on traditionaalinen teosofia. Ja 3. on perimmäinen teosofia. Mä tykkään, että tämmöinen kolmijako on aika hyvä, jotta me päästään niin kuin tätä asiaa syvemmälle. Otetaan ensin tämä moderni teosofia. Tämä moderni teosofia on henkinen, joskaan ei fyysinen jatkumo Aleksandrian neoplatonikkojen traditionaalisesta teosofiasta. Siis itse sanana teosofia tuli neoplatonikkojen suista. Ja tuo tieto kehkeytyi sitten nykyisin tunnetuksi teosofiseksi liikkeeksi 1800-luvun lopulla. Sanotaan, että maailma oli kypsä vastaanottamaan korkeampaa tietoa ja kehittämään tietoisuutta ihmiskunnan palvelukseksi. Eli olettiin tultu 1800-luvun lopussa siihen aikaan länsimaissa, että tarvittiin laajempaa tietoa maailmankaikkeudesta ja ihmisestä, ja niin, että se tuli ihmisten tietoon. Ja silloin syntyi teosofinen seura 1875. Se aloitti New Yorkissa, mutta jo 7 vuoden kuluttua sen pääpaikka siirtyi Intian Adyariin, jossa se on edelleen. Ja nämä perustajahenkilöt ovat täällä meillä edellä Petrona Blavatsky ja sitten Henry Steele Olcott on päässyt tuonne. Mutta tästä 1800-luvun lopusta alkoi niin kutsuttu moderni teosofinen liike. Ja sen sisällä tapahtui sitten jakautumisia. Ja rohkeasti esitän teille, mitä jakautumisia teosofisen virtauksen sisällä on tapahtunut. Tässä kuvassa keskellä paksumpi sininen viiva on tämä kansainvälinen teosofinen seura Adyar, joka siis perustettiin 1875. Ensimmäinen teosofinen seura, joka edelleen on olemassa. Ja tässä on aikajana tähän päivään saakka ajatellen. Yläpuolella, tuon viivan yläpuolella, näkyy semmoiset erkaantumiset tästä emäseurasta, jotka lähtevät viemään teosofista ideaa omilla näkökulmillaan eteenpäin. Ja siellä on Pasadena, Pointlomaa, Steinerin antroposofinen seura. Antroposofia siis lähti teosofisesta liikkeestä omaksi suunnakseen. United Lodge of Theosophists, siis kansainvälisellä puolella, on ollut takaisin Blavatskyn liikettä. Alice Bailey on edelleen
Ja niin kuin nähdään, niin suurin osa näistä erkaantumisista on tapahtunut ensimmäisten 30 tai 50 vuoden sisällä. 1900 ja 1920, sillä välillä tapahtui eniten erkaantumisia. Ja mietin, miksi näin on tapahtunut. Ja yksi selitys, hyvin tämmöinen maallikkoselitys, voisi olla, että teosofia toi äkkiä äärimmäisen paljon luovaa ja kiinnostavaa tietoa ihmisille. Tuli uutta käsitteistöä, semmoisia sanoja, joita ei ollut vielä aikaisemmin käytetty. Ja kun nämä käsitteet alkoivat ihmisten mielissä elää ja kehittyä, niin se loi tämmöisen valtavan niin kuin liikehdinnän siitä, että mikä on oikea teosofia, mikä on se, mihin pitää painottaa, kun puhutaan henkisestä elämästä ja mitkä toimintamuodot ovat parhaita viemään asioita eteenpäin. Ja semmoiset valovoimaiset henkilöt ja vaivakkaat henkilöt, joilla oli syvää näkemystä, niin muodostivat ympärilleen sitten sen verran kanssakulkijoita, että syntyi oikein erillisiä liikkeitä. Ja teosofiselta kannalta, kun tänä päivänä katsotaan tätä asiaa, niin se ei ole huono asia, koska ne ovat osa tästä suuresta puusta, joka tätä tietoa vie eteenpäin. Sitten tässä alhaalla, alapuolella on se, ne erkaantumiset, jotka tapahtuivat Suomessa. Me tiedämme hyvin, siellä on ensimmäisenä lähti Ruusulisti omaan suuntaansa, omaan hyvän suuntaansa. Sieltä sitten syntyi ihmisyyden tunnustajat ja kristosofit. Suomessakin antroposofinen toiminta tuli omaksi toiminnakseen kristiyhteisöä. Ja kansainvälinen yhteisvapaamuutori on mainittu tässä sen vuoksi, että teosofit oli niitä, jotka toivat tuon yhteisvapaamuudariuden, siis vapaamuudarin miehille ja naisille Suomeen. Ja sitten alhaalla on vielä vapaakatolinen kirkko, koska se pohjautuu teosofiseen näkemykseen ja teosofiseen vapaaseen ideologittomaan näkemykseen tai toteutukseen. Jokunen isompi virtaus siitä saattaa puuttua. Ja nyt kun me eletään 2014, me ollaan siinä pisteessä, että me voidaan jo rauhallisin mielin katsoa näitä eri suuntia. Me ei enää olla ristiriidassa sen, että ahaa, noi lähti meiltä pois. Ei mitään sellaista. Itse asiassa me ollaan jo yli 10 vuotta tehty yhteistoimintaa Suomessa muutamien näiden kanssa ja vähän muidenkin kanssa, mitä tuossa mainitaan yhteistyöryhmän nimellä. Ja myöskin kansainvälisesti tätä tapahtuu. Muun muassa tänä kesänä oli tämmöinen International Theosophy Conferences työskentelyviikonloppu Hollannissa. Ja siellä oli suurimmat noi muissa maissa toimivat suuntaukset mukana. Siellä oli siis teosofinen seura Point Loma ja United Lodge of Theosophists. Ajattelin, käytän englanninkielisiä sanoja, mutta Suomessa ei ole vastaavia. Ja sitten oli tämä teosofinen seura Adia. Ja tämmöisen yhteen kokoontumisen ideana ei ole muodostaa uutta maailmanlaajuista teosofista seuraa. Se on niin kuin ensimmäisenä siellä niin kuin tuotu esille, että tarkoitus ei ole lähteä yhdistämään näitä kaikkia, vaan se ajatus, että maailma tarvitsee teosofista tietoa. Ja mitä vahvempia itse kukin suuntaus vahvempana ja niin kuin puhtaimpana sillä omalla sarallaan kukin toteuttaa teosofiaa, niin se auttaa maailmaa ja ihmiskuntaa. Kukaan ei voi omistaa sitä perustietoa. Jokainen tietysti voi tuntea, että okei, meillä se on avoimempi kuin muilla ja näin, mutta se on toinen asia.
Ja mä ihan tuoreeltaan mä laitan tähän viime elokuun tämän työskentelyviikonlopun lopputuleman, jota kutsutaan juhlallisesti julkilausumaksi. Se on nyt vaan sen, no joo, julkilausumaksi. Mutta sen sisältö on niin hyvä, että mä halusin sen lukea teille. Ja se julkilausuma siis kuuluu näin. Kunnioittain eri teosofisten virtausten moninaisuutta ja vapautta, me pyrimme toimimaan majakkavalona, saattaaksemme teosofian maailmalle yhdenmukaisena H.P.B. ja hänen mestarinsa esittämien opetusten kanssa. Epädogmaattisella tavalla ja sopusointuisen yhteistyön kautta me vahvistamme teosofista liikettä ihmiskunnan hyväksi. Toiseksi, ykseyden ja veljeyden hengessä me pyrimme tekemään teosofiasta elävän voiman maailmassa. Ja kolmantena, omistaudumme oppimisen, harjoittamisen ja keskinäisen ymmärryksen vaihdon kautta kansantajuistamaan ja säilyttämään opetukset tuleville sukupolville. Eikö se aika hyvä? Tai mä uskon, että hyvin moni voi niin kuin hyväksyä tämän, koska se antaa mahdollisuuden kaikille virtauksille toimia tietyillä yksilöiden periaatteilla. Okei. Sitten tuo lisää vähän historiaa lyhykäisesti kaikkia. Seuraavaksi täällä on traditionaalinen teosofia näissä teosofian juurissa. Mikä traditionaalinen teosofia tarkoittaa sitä, miten alkuperäinen teosofia ilmenee kulttuureissa ja eri aikoina. Ja nyt nämä esimerkit tässä on liittyy nimenomaan tähän gnostilaisuusnäkökulmaan. Eli ne, jotka ovat vaikuttaneet kulttuureissa ja joissa on ollut tämä teosofinen ideapohja. Gnostot sanoo tietysti gnostilainen ideapohja. Ja se on ihan ok. Mutta tosiaan pythagoraskouluineen ja Platonin filosofia ovat vaikuttaneet kulttuureihin. Gnostikot, kuten Valentinus ja Basilides, neoplatonikoista, voidaan mainita Ammonius Saccas, Plotinus, Porfyri, Hypatia ja Procrus. Mutta se Porfyri, niin suomalainen muotoilu yleensä käytetään on ilmeisesti Porfyrios. Porfyrios. Eikö niin? Meillä on asiantuntija siellä. Kyllä vaan. En mä mikä asiantuntija ole, mutta mä en satunut muistamaan tuolla. Joo, kyllä. Kiitos. Mutta voi olla väärässä. Me voidaan tarkistaa tämä. No sitten on myöskin egyptiläinen mysteeriotieto. Siis se on olemassa, sitä on olemassa. Ja se on yksi, mikä on vaikuttanut. Ja luulisin, ehkä se vaikuttaa vieläkin. Ainakin se tieto Egyptin mysteerioista on olemassa. Ja sitten tietysti Kreikan filosofiat, joita on ehkä enemmän tuotu meidän ymmärrykseen. Yksi on tämä essealaisten rauhan evankeliumi, joka löydettiin tuossa 1900-luvun puolella, en muista, ja loppupuolella, kun se oli, jotka julkaistiinkin kahtena kirjana. Toinen on, minä puhun sinulle metsien puiden kautta. Tässä on essealaisten tuntemattomat kirjoitukset. Ja sitten ehkä se on yksi näitä vaikuttavia asioita, ja myöskin kristinopin esoteriset opit tietysti. Kaiken näiden sisällä se, mikä on ollut oleellista, on niin kuin sen ihmisen hengen etsintä. Ja näitä niin kuin hengen etsijöitä on kutsuttu, niitä ovat olleet hermeetikot, alkemistit, ruusuristilaisuus on sitä, vapaamuodollisuus on sitä, sufilaisuus, kabbala. Eli nämä ovat ne, mitkä ovat lähellä sitä gnostilaisuutta. Jos me katsoisimme teosofian traditionaalista puolta kauemmaksi, niin silloin me mennään itämaisiin suuntiin paljolti, mutta se ei sisälly nyt tähän esitykseen, siis itämaiset seniläisyydet ja muut. Ja tämän ohittaminen asiat nyt.
voisin lukea tähän tästä essealaisten tuntemattomista kirjoituksista yhden, joka vähän viittaa tuohon, mistä alussa puhuin. Tämä on siis runollista, ikään kuin runollista henkistä kieltä. Eikö se voisi olla perinteinen teoria? Joo, hyvä. Lähdetään nyt jälkeen. Täältä tulee hyviä korjauksia. Erinomaista. Perinteinen teosofia. Kyllä, se on parempi sana suomeksi. Kuinka voisimme vaeltaa tietä? Eli tämä on siis opetuslasten puhumista, keskustelua Jeesuksen kanssa. Jeesus sanoi, niin kuin poika peri isänsä maan, niin me olemme perineet pyhän maan meidän isiltämme. Tämä maa ei ole mikään kynnettävä pelto, vaan paikka sisimmässämme, johon voimme rakentaa pyhän temppelimme. Ja niin kuin temppeli on rakennettava kivi kiveltä, niin minä annan teille pyhän temppelin rakentamiseen nuo kivet, jotka olemme perineet isiltämme ja esi-isiltämme. Ja kaikki ihmiset kerääntyivät Jeesuksen ympärille ja heidän kasvonsa hehkuivat halusta kuulla lisää hänen sanojaan. Ja hän kohotti kasvonsa nousevan auringon puoleen ja sen valon loiste täytti hänen silmänsä ja hän puhui. Pyhä temppeli voidaan rakentaa jälleen vain ikivanhojen liittojen kautta, niin kuin ne on puhuttu, niin kuin ne on ajateltu ja niin kuin ne on eletty. Sillä jos ne puhutaan vain suulla, ne ovat kuolleen mehiläiskeon kaltaiset, jonka mehiläiset ovat jättäneet, eikä se anna enää hunajaa. Liitot ovat silta ihmisten ja enkelien välillä, ja ne voidaan rakentaa vain kärsivällisyydellä, kuin siltavirran yli, saaden muotonsa kivikiveltä, kuten sen huomaa veden äärellä. Ja sitten hän kuvaa 14. yhdessä ihmisten ja enkelien välillä, mutta jätetään se. Joo, eli jos se... Aha. Joo, otetaan myöhemmin sitten keskustelusta. Ai niin, tässä on. No sitten kolmas, tämä teosofia. Näkökulma on, että on olemassa perimmäinen teosofia, primordial, alkuperäinen teosofia, miten se suomentaisi, kun se on aivan hyvä sana. Niin se on se teosofia, joka on universaalia, yhtenäistä, kokonaisvaltaista. Eli me näemme sen, että se on niin kuin kaikkien erityisten uskontofilosofioiden perustana. Ja se paljastetaan mysteereihin liittyville. Tämä on vähän ehkä vanhempaa juttua. Me ei enää puhuta, tänä päivänä ei puhuta viihdyistä niinkään, mutta myös vanhoissa kirjoituksissa puhutaan viihdyistä. Mutta oleellista siinä on, että niin kuin se tieto, joka on sisäistä tietoa, niin sitä ei ole vastaanotettu uskolla, vaan se koetaan suorana tietona. Ja tämä on se polku. Tuo alkuperäinen teosofia nähdään, että se on ajatonta totuutta. Ja se ilmenee moninaisuudessa. Ja sitä täydentää eri uskonnot, filosofia, tieteiden maailma. Teosofialla on merkittävä osuus, kun ajatellaan tieteiden ja hengen henkisyyden yhdistymisessä. Blavatsky on kirjoittanut, että tiede on henkisyyden paras tai teosofian paras liittolainen. Se tulee todistamaan niitä asioita, joita Blavatsky ja monet muut teosofit ovat aikanaan tuoneet esille ja kirjoittaneet. Ja teosofia koko ajan lähestyy näitä ideoita ja näitä asioita. Mm-hmm. Eli me voidaan puhua oikeastaan nyt sitten, että meillä on olemassa suuri kosminen puu, jonka juuret ovat syvällä. Ja mitä syvemmälle ja vahvemmin juuret menevät maan alle, sitä vahvemmaksi tulee puun runko ja sitä lehtevämmäksi sen oksat.
Ja kaikki nämä oksat, jos ne väreilevät tietoa valosta, valon tietoa tai tietoa tietoisuudesta, niin silloin tavallaan se puu virtaa. Puu niin kuin päästää läpi sitä tiedon virtausta. Kosminen puu on siitä symboli. Mut nyt voi tietysti herätä kysymys, että kuka omistaa mitäkin oman tietonsa perusteella. Mutta koska kysymys ei ole tiedon omistamisesta vain jonkun yksin oikeudeksi, niin voimme olla iloisia, että viisaustieto on levinnyt monien kanavien ja organisaatioiden kautta. Teosofin nimen tuon esille. Jotka ovat liittyneet, siis gnostikot, jotka ovat liittyneet teosofian seuran piiriin. 1890 perustettiin uusi gnostilainen kirkko Ranskassa. Ja sen eräs ensimmäisistä piispoista oli Gerard Encausse, kutsutaan papukseksi. Ja hän oli teosofisen seuran jäsen, jonka Henry Steele Olcott, siis seuran perustajapresidentti, ilmoitti, että hänet on valittu teosofisen seuran yleisneuvoston jäseneksi Adyarissa Intiassa. Sitten on tuo G.R.S. Mead. Hän oli Helena Petrovna Blavatskin yksityissihteeri ja hänet muistetaan oppineista käännöksistä ja kommenteista, jotka koskivat muinaista gnostilaisia ja hermettisiä tekstejä. Ja hän ei kirjoittanut ainoastaan tieteellisesti, vaan myös henkilönä, joka sisäisesti ymmärsi näitä mysteereitä, joka on kokenut ne itse. Sitten on veljekset James ja John Price, jotka olivat hyvissä yhteyksissä tähän Meadiin. Ja he perustivat gnostilaisen seuran Los Angelesissa. Ja tämä on sittemmin yhdistetty Ekleksia Gnostikaan, joka johtaja piispa Stephen Holler on tänä päivänä, ja hän on hyvin tunnettu luennoitsija ja kirjailija teosofisessa seurassa tänä päivänä. Hän oli muun muassa Euroopan teosofian koulussa opettajana parisen vuotta sitten. Tai hän viisti se 2019 viimeinen. Joo, täällä oli yksi, joka on kuunnellut häntä. 2009, siitä on kuitenkin vuodet näin vieri. Ja sitten tuossa mainitaan Helena Petrovna Blavatski sen vuoksi, että hän oli yksi suurimmista gnostilaisen polun ihailijoista. Hän kirjoitti 1891 erinomaisen kommentaarin Pistissofiasta, joka on gnostilainen. Ja hän kirjoitti hyvin paljon gnostilaisuudesta lukuisista teoksissa ja ne on koottu yhteen kirjaksi nimeltä H.P. Blavatsky on the Gnostics. Sitä ei ole suomennettu, mutta tämä kirja on koonnut H.J. Spierenburg. Blavatsky tunsi, että kaikkien uskontojen esoteeristen traditioiden välillä on perustama ykseys ja että kristinuskossa sitä edustivat gnostikot. Tämä oli Blavatskyn yksi näkemys. No niin. Sitten on tämä kolmas tai viimeinen osio. Nöyrä etsintä. Vuorelle johtaa monta polkua. Me tiedämme, että totuus on kuvaamaton, kaikkiallinen, ääretön. Ja kukin etsijä valitsee oman polkunsa. Tai kulkee omaa polkuaan. Se polku lähtee itsensä tuntemisesta ja johtaa kohti täydellistymistä, jossa itse sulautuu kaikkeuden itseen. Tai se ihmiskäsitys, josta alussa puhuttiin. Perimmäistä luonnetta ei voi ymmärtää ajatuksella. Siksi henkinen kehitys on sisäänpäin avautumista, yhteyttä sanon kuvaamattomaan kirkkauteen.
Totuuden etsijät eivät sano, miten toisen pitää ajatella. Ihminen kehittyy omassa ajattelussaan, mitä enemmän pohtii, ja tukena voi käyttää tietoa, selityksiä, tarinoita, kuvauksia ihmisen olemuspuolista, henkisistä lainalaisuuksista. Mutta oivaltaja ja ymmärtäjä on kukin itse. Tämä ajatuksen vapaus on teosofisen seuran yksi tärkeimpiä periaatteita. Ja se on monen teosofin vaatimus itselleen suhteessa muihin. Gnostilaisuudessa on tällainen kaunis käsitys kuin tietämisen nöyryys. Kukaan ihminen ei voi tietää Jumalan suuria totuuksia. Niistä voidaan ainoastaan esittää likimääräisiä olettamuksia, kuten eri uskonnot ovat tehneet, ja kuten eri filosofiat ja tieteet ovat tehneet. Teosofian tai esoteerisen henkisen näkemyksen mukaan, mitä enemmän tiedät, sitä nöyremmäksi tulet. Mitä nöyremmäksi tulet, sitä avoimempi olet suoralle ymmärtämiselle. Kun ymmärtää, niin tieto teoriana menettää merkityksensä. Tieto muuttuu eläväksi, jos se on aitoa, jos se on viisautta. Se, joka on viisas, on elämän oppinut. Viisas tietää, ei teoretisoi. Tässä voi joskus olla meille pieni kompastuskivi, kun me teosofiassa paljon esitämme teorioita ja avaamme käsityksiä. Mutta kyllä ne meitä auttavat. Mutta se todellinen tieto on aina kuitenkin siinä elämän oppineessa ihmisessä. Sitten on tuo totuuden paradoksi, tai gnostilaisuudessa puhutaan totuuden paradoksista. Että ihmisen toiveena on löytää lopullinen totuus. Sitä etsiessämme saamme ponnistella koko elämämme ajan sitä löytämättä silti tästä maailmasta. Henkisissä traditioissa on myös tämä näkemys tietämättömyydestä, että se tietämättömyys pitää meitä kiinni tässä maailmassa. Ja se kuitenkin se tietämisen halu voi johtaa meille polulle. Eli on olemassa toinen maailma, hengen maailma, näkymätön maailma. Se on osa sitä, minkä tunnemme ja sitä, mikä on käytettävissä. Mä luen tähän välipalaksi vielä yhden otteen. Ensin luen tuota tekstiä tästä kosmisesta vuoresta. Se on isompi symboli. Antaa olla se tuossa taustalla. Ei ole helppoa nostaa silmiä taivaan puoleen, kun ihmisten silmät ovat suunnatut maahan. Nyt jos muistin sen, kun meidän president, uusi kansainvälinen presidentti Tim Boyd piti luentoa Pariisissa ja hän sanoi, että kertoi tällaiselta, minkä hän oli oppinut, jonka hän oli kuullut. Nämä on nyt tätä, joku on kuullut ja kuullut, kerropa eteenpäin. Henkilö, joka koulutti koiria, siis niin kuin ihmisen opastamaan ihmisiä opaskoiriksi. Niin hän sanoi, että ensimmäisiä ja ehkä vaativimpia asioita, mitä tulee ensimmäiseksi eteen, on opettaa koira katsomaan ylöspäin. Se on siinä varmaan joku perä. Heidän näkökulmansa on tässä. Voit oppia aina katsomaan ylöspäin. No niin, mä toistan tämän essealaisen lauseen. Ei ole helppoa nostaa silmiään taivaan puoleen, kun ihmisten silmät ovat suunnatut maahan. Ei ole helppoa rukoilla enkelten jalkain juuressa, kun kaikki palvovat vain mainetta ja rikkautta. Mutta vaikeinta on kuitenkin ajatella enkelten ajatuksia, puhua enkelten sanoja ja toimia enkelten tavoin.
tämä enkeliajatus, mä en siitä avannut, se idea siinä varmasti kuitenkin kertoo jotain. No niin. No eikö sitten ole eroja gnostilaisuuden ja teosofian välillä? No on toki. Esimerkiksi riiteissä ja uskonnossa. Gnostilaisuuden sanotaan olevan uskonto. Ja niillä on jopa kirkko eräällä suunnalla. Niillä on myöskin tämä filosofinen haara. Mutta mä en osaa sanoa, miten siellä määritellään uskonto. Mutta tässä on ehkä selkeimpiä eroja teosofiaan. Siis siinä mielessä teosofia ei ole uskonto. Teosofia perustuu viisaususkontoon. Se on viisautta, mikä on kaikkien uskontojen perustana. Mutta teosofia ei ole lainkaan uskonto itsessään, sen yhteiskunnallisessa merkityksessä. Ei ole uskonnon harjoittamista eikä sakramenteja. Mutta professori P. Krishna on puhunut uskonnollisesta mielestä, ja se on ihan toinen juttu. Meillä on uskonnollinen mieli, joka on tavallaan sellainen lähestymistapa elämään, jossa niin kuin ymmärretään pyhän läsnäolo. Taikka se temppeli, joka sisäinen temppeli, joka jotenkin niin kuin symbolisesti merkitsee jotain. Teosofian seuran mottohan on totuus on uskontoja korkeampi. Ja se painottaa sitten tätä sanaa totuutta ja sen merkitystä. Mutta tosiaankaan teosofia ei sulje pois uskonnollisuutta sinänsä. Mieli, joka on totuuden etsimisen tilassa, on uskonnollinen mieli. Se on oppiva mieli. Tuolla alussa sanoin, että haluaisin tämän esityksen osoittavan ainutlaatuisuuden ja ihmisyyden kunnioittamista. Ja esitän retorisen kysymyksen. Mikä on se, mitä ihmiskunnan tulisi oppia? Ja yksi vastauksista voi olla, ajatellen gnostilaisuutta, ihmiskunnan tulisi oppia nöyryyttä. Näkökulman muuttumista tai näkökulman laajentumista. Tulisi oppia itsemme tuntemista sieluina siten, että todella otamme askeleita eettisyyden ja hyvyyden toteuttamiseksi jokapäiväisessä elämässä. Sekä gnostikot että teosofit olemme henkisesti perinteiden ja henkisten perinteiden jatkajia. Mutta tarvitsemme jatkuvasti uudistuvaa mieltä. No, käsitteet ja käsitykset ovat jo meille annettu. Meidän tulee elää ne todeksi. Olemme totuuden etsijöitä erilaisista näkemyksistä riippumatta. Vuorelle johtaa monta polkua. Pelillä näkee kaiken. Ja ihan tuollaisena kunnioituksena gnostilaisuutta kohtaan. Minä itse siis en ole gnostilaisen seuran, piti vain hieman yrittää tutkia sitä. Niin kunnioituksena sitä kohtaan katsoin tai otan tähän teosofisesta sanakirjasta, englanninkielisestä, miten siellä määritellään gnostilaisuus ja pidin siitä määrityksestä. Siellä sanotaan, että gnostilaisuus on tavallaan tao tai tie, joka on jo sisäisesti arkkityyppinä meissä uinumana, odottaen suuren heräämisen päivää. Olen kiitollinen, että sain hieman tutustua gnostilaisuuteen. Ja koen tämän periytä siihen suuntaan.